Moikka moi! Morjesta. Me ollaan Mallas Anglers ja mun nimi on Järvisen Janne. Ja mä oon Vuorisen Kauko. Ja tänään tultiin esittelemään teille suomalaista käsityötaitoa kumien muodossa semmoiselta kuin Blizzard Page. Kyllä. Ja 3 eri kumikokoa käydään nyt tässä näillä videoilla läpi. Blizzard Chat 35 senttiä, sen pikkuveli 25 senttiä sekä Arctic Frog 20 senttiä. Tässä meillä on nyt 25 senttinen Blizzard Chat, painaa 70 grammaa, eli on maltillinen painonsa puolesta, että pystyy heittämään kevyemmälläkin setillä, hyvällä rullaavalla uinnilla taas varustettu kumi, ja tää kannattaa rikata 2 3-0 koukulla, niin se on toimiva tähän. Joo. Ja mitä tulee sitten tämmöiseen kokonaisen kauden kalastukseen, niin tää on ehkä semmonen helpoin valinta siihen. Eli tää on niin sanottu semmonen normikoko, mitä yleensä hauelle käytetään. Että jos miettii tästä sitä isoveliä, niin ehkä painottuu enemmän kevääseen ja syksyyn, jos haluaa isomman kalan perässä mennä. Mutta tällä tää on joka konkalalle todella hyvä vaihtoehto. On, ja kyllä myös isommalle kuhalle Joo. toimii. Kyllä, kyllä. Ja sieltä on muuten. Eikö ollut? En oo vara. Kyllä siinä vähän siinä niin näkyy. No voi tää olla. Nisin nasi voi. Joo, on nisin nasi. Vanhan liiton nisin nasi. Se tuli kyllä saman. Se tuli. Joo, 96 näitä nyt tulee. Niitä tuntuu olla. Hieno väri. Joo. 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 Hauki löytyi taas tälle ehkä parin tunnin etsinnän jälkeen. Ehkäpä. Niin. Sitä 25 hakee. Siihen. Tää se on noin pitkä. Mä tiedän. Mä nyt ajattelin vähän fiilistellä. Joo niin. No on sekin. Kato näki jo. Joo. Ja sieltä. Joo, sieltäkö se otti kiinni? Tuli kyllä äkäisesti. Tuli. Oo. Ihan ok tuntuu. On hyvä. No. Oo, hyvä. Onko se? Mitä se siellä meressä? Joo, ja sitä vedet vie niskaan. No
Se taas tommonen. On se. Samaa puuta. No, kyllä mä sanoisin, että metrinen haaki on. Onko metrihaaki? No. Kyllä mä sanoin, että se siihen menee. Eipä mitään, katsotaan kohta. Kahtokee. Kyllä ne kaukaa näkee. Joo, tulit kyllä tosi kaukaa. Kato. Se vähän antoi kyyti. Joo, eli 25 senttisen nappa. Kohta näette värin vielä. Joo, sieltä on kyllä komeessa kunnossa tääkin kaveri. Hieno kala. Se on niinku, mä sanon, että 1,1 metriä. Mä menin katsoa joku 98. Meinaatko? Ei kauhean pitkä. Siinä on ottipeli. 25 senttinen. Richard Chad. Kyllä. No niin, elikkä siinä on shottipeli. 25 senttinen ja tämmönen vihreä ruskea, tämmönen hileväri. Niin tää on ollut kyllä niinku, meillä on ollut nää käytössä nyt about tän kauden. Niin tää on ollut kyllä ihan ainakin meikäläisen ykkössuosikki väreistä tää näin. Tässä normikoossa. Mutta sieltä semmonen 101 ja voiko tässä nyt enää tyytyväisempi olla, että niin kuin huomasitte tosta, niin tosi kaukaa tuli. Oli joo, tosi. Heti näki melkein, kun läpsähti tuo viehe veteen. Joo, lähti niin kuin oikeasti niin kuin varmaan tuolta 5 metristä jo hakeen. Että. Joo. Eipä mitään, katsotaan vielä sitten vähän isompaa 3-vitosta, että Mitäs sillä? Niin, että onko hauet jo syönyt itsensä niin täyteen, että ei maistu sen kokoinen vai tuleeko sitten jackpot. Mutta lähdetään nettiin. Yeah.